Omegan ja Crosshairin kaappaama alus vahingoittui paossa, joten heidän on laskeuduttava Lauplaneetalle. Täällä kaksikolla on hyvin erilainen käsitys siitä, miten matkaa tulisi jatkaa. Crosshair haluaa heidän kaappaavan uuden aluksen, Omega taas uskoo heidän kykenevän hienovaraisempaan suunnitelmaan. Tyttö saa selville, että heidän on mahdollista päästä planeetalta ilman vieraallista henkilöllisyystodistusta, mutta se vaatii valtavan määrän rahaa. Tämä ei kuitenkaan lannista Omegaa, sillä hän on oppinut erittäin lahjakkaaksi uhkapeluriksi. Summa alkaa pian olla kasassa, mutta paikalle saapuvat Imperiumin kapteeni Mann päätyy vaatimaan suuren osan Omegan voitoista sakkona uhkapelusta. Tämän lisäksi Mann joukkoinen kidnappaa Patcherin. Omega ei tietenkään suostu jättämään avaruuskoiraa pulaan. Olipas mukava vihdoin päästä taas Bad Batchin pariin. Vaikka kyseessä ei ole Tähtien sodan parhain sarja, on se ollut tasaisen viihdyttävä alusta asti, eivätkä kolmannen kauden avausjakso tilannetta muuttaneet. Päinvastoin nähtyäni olin erittäin innoissani, kun pääsin hyppäämään neljännen jakson kimppuun. Siitäkin huolimatta, että avausjaksojen arvosteluni keräsi turhan vähän katsojia YouTubessa. Mutta samapa tuo. Neljäs jakso oli mukavan intiiminä alkava seikkailu, jossa Omegan ja Crosshairin hahmot pääsevät iskemään toisiaan vastaan mielenkiintoisella tavalla. Edelliset jaksot pohjustivat jo hyvin Omegan ja Crosshairin välistä suhdetta. Crosshair on oppinut itsekäämmäksi selviytyjäksi, Omega taas pyrkii auttamaan kaikkia mahdollisia pulessa olevia olentoja. Crosshair on myös ennen kaikkea sotilas siinä, missä Omega on kasvanut Imperiumia vastaan taistelevana kapinallisena. Heidän ajatustensa erot tulevat heti esiin, kun heidän pitää päättää, miten he planeettalaulta pakenevat. Suoraviivaisesti ajatteleva sotilas näkee väkivallan ainoana ratkaisuna siinä, missä taktisempaa suunnitteluun oppinut Omega haluaa livahtaa paikalta herättäen mahdollisimman vähän huomiota. Kaksi tuotantokautta Omegan kanssa viettäneelle katsojalle on erittäin tyydyttävää nähdä, miten tämä ottaa ohjat tilanteessa. Ei kuka tahansa pystyisi sanomaan ammattitappajalle, että nyt tämä tehdään tällä tavalla ilman ylimääräisiä kuolonuhreja. Ezra Nachmanin käsikirjoittama jakso demonstroi saman tien, miten hyvin Omegan taktinen silmä toimii. Tyttö tietää, miten herkkä Imperiumin alla työskentelevät ihmiset ovat lahjuksille ja miten uhkapelaamalla voi nopeasti tienata suuriakin summia. Jakso demonstroi Omegan suunnitelman pätevyyttä juuri sopivan määrän, että Crosshairin mieli ehti avautua tytön toimia seuratessa. Katsoja ja hahmo saavat molemmat iloita tytön voittoputkesta ja nähdä, miten alistetussakin galaksissa on vaihtoehtoisia tapoja selvitä. Tietenkään koko jakso ei voi selvitä tällä yhdellä tavalla. Jännitystä ei synny, mikäli hahmolle järjestyy kaikki tuosta noin ilman merkittäviä haasteita. Niinpä näemme, miten Omegakaan ei voi varautua kaikkeen. Kun Imperiumille työskentelevä kapteeni Mann saapuu baariin, jossa Omega pelaa korttia matkarahat tienatakseen, alkaa tunnelma kiristyä. Katsojalle tulee saman tien tunne siitä, että keikassa tuskin selvitään ilman minkäänlaisia ongelmia. Nachmanin käsikirjoitus onnistuukin melko hyvin leikittelemään katsojan odotuksilla. Kun kapteeni Mann häviönsä jälkeen vaatii Omegalta takaisin rahaa sakkoina, odottaa katsoja tämän kaatavan päähahmojen pakohaaveet kokonaan. Näin ei käy. Todellinen ongelma tuleekin vastaan vasta, kun Omega ja Crosshair poistuvat baarista ja näkevät heidän mukanaan olleen avaruuskoiran Patcherin kadonneen. Syyllinen on totta kai kapteeni Mann. Toki tämä käänne ei hätkähdytä useimpia elokuvia seurannutta aikuista, mutta voi hyvin pienempiä katsojia jännittää. Ja sellaiseen pystyn aika helposti samaistumaan, mikä on mielestäni tärkeää nuoremmalle yleisölle tarkoitettua sarjaa seuratessa. Rakastan hahmoja, jotka yrittävät olla kylmiä tai jopa pahoja, mutta eivät lopulta voi omatunnolleen mitään. Juuri tähän muottiin päätyy Crosshair tässä jaksossa. Omegalle on itsestäänselvyys lähteä heti Batcheria pelastamaan, kun tämän kaappaus selviää. Siitäkin huolimatta, että koko planeettaa valvovat Imperiumin sotilaat olivat kidnappauksen takana. Crosshair totta kai yrittää kieltää tätä, aivan kuten aiemmissa jaksoissa yritti kannustaa Omegaa keskittymään vain omaan itseensä. Nyt Crosshair ja Omega eroavat hetkeksi, mutta kuten arvata saattaa, on sotilas pian pikkusiskonsa rinnalla hiippailemassa paisten tukikohtaan. Hetki toimii mainiona esimerkkinä siitä, miten Omegan läsnäolo auttaa Crosshairia kasvamaan ihmisenä. Hänelle on kuitenkin aina ollut sen verran myötätuntoa ja käsitystä kunniasta, että näky pienestä, fyysisesti heikosta tytöstä auttamassa muita saa hänetkin näkemään uutta valoa.
Vihollisten tukikohdasta tulee vastaan enemmän kuin yhden eläimen häkki. On huvittavaa, kun Omega pohtii, josko he voisivatkin pelastaa ne kaikki, ja Crosshair kieltää tätä liioittelemasta. On erinomaista, kun tämä Chekhovin ase laukeaa. Omega ja Crosshair nimittäin jäävät kiinni ja päättyvät Imperiumin sotilainen piirittämiksi. Omegan on tässä tilanteessa annettava Crosshairin hoitaa homma tämän tavalla. Tyttö on kuitenkin matkoillaan ehtinyt todistaa senkin, että joskus väkivalta on ainoa ratkaisu. Mutta nyt kun se tapahtuu hänen ehdoillaan, tapahtuu se myös hänen tahtonsa mukaisesti. Jaksossa päästään nauttimaan loistavasta kapinahengestä ja kaauksesta, kun Crosshairin ja Omega päättyvätkin taistelun tiimeilyksissä vapauttamaan kaikki Imperiumin vangitsemat pedot. Kohtauksessa on samaa riemua kuin RRR-elokuvan petokohtauksessa. Mikäs sen tyydyttävämpää kuin salametsästäjä joutumassa viidakon eläinten jalkojen alle. Jakson lopuksi Crosshair ja Omega kaappaavat itselleen uuden aluksen. He matkaavat syrjäiselle planeetalle, jossa Hunter ja Wrecker ovat heitä vastassa. On luonnollisesti oikein sydäntä lämmittävää nähdä Omega jälleen Wreckerin sylissä ja Hunter huokaisemassa helpotuksesta. Jakso kuitenkin päättyy jännitteeseen, joka syntyy, kun klooniyksikön rippeet huomaavat Crosshairin. Jään suurella mielenkiinnolla odottamaan, minkälainen tunteiden purkaus tästä tulee. Kaipuu ja katkeruus ovat varmasti molemmat pinnalla, puolin ja toisin. Tulee olemaan todella mielenkiintoista nähdä, miten kloniyksikkö 99 pystyy jatkamaan yhteispeliä jatkossa. Erityisesti Omega haluaa tietenkin Crosshairin takaisin osaksi ryhmää, mutta pidempään miehen kanssa seikkaileet klooniveljet eivät välttämättä ole yhtä herkkiä antamaan anteeksi tämän petosta. Star Wars The Bad Batch-sarjan 3. kauden 4. jakso tavalla tai toisella on todella viihdyttävä katsaus Omegan ja Crosshairin suhteeseen. Heidän välistä kemiaansa on mielenkiintoista seurata ja hahmojen välisen kunnioituksen sekä luottamuksen syntyminen ihastuttavaa. Visuaalisesti jakso ei tarjoa paljon uutta tavaraa, mutta se on hyväksyttävää hahmojen kehityksen toimiessa erinomaisesti. Jälleen kerran jään odottamaan mielenkiinnolla, miten tarina tästä jatkuu. Odotan myös teidän positiivisia ja rohkaisevia kommenttejanne. Mitä mieltä te olitte tästä Bad Batch-jaksosta? Kertokaa painettuanne peukkoa, tilanappia ja kelloa. Muistakaa myös tsekata leffamedia.fi ja Marvel Podcast Suomi. Olkoon kaikki hyvä kanssanne!